Siltala, kolme sopimusta. Näilläkö pitäis mennä? Homma ite pelaajas. Eikä tässä auta kun toivoo, että niitä putkahtellaan. Hyvä. Oh, onko siellä joku aarre? Raine aarre. Eikö mä tarkoitin, että onko täällä joku kunnon aarre? Onko siellä aarre? En minä siitä tiedä. Joka on. Oh, mitäs? Hei, mikä se on? Sopimus! Nyt on kunnon aarre!